ylös! Puuta vaan pohjaan. Eli meidän pitäisi tuhota, etsiä ja tuhota Scud Launcherin, millä tuhottiin Karttula Venäjältä. Ja se on jossain tuolla. Olikohan tässä muuten helikopteri ja henksi pääsee lentää? Nice. Tässä mun mielestä taisi olla niin kuin ihan kunnon tota noin, niin kuin käsittämättömät aseet mun konepistoon. Ai, flippin nää Dragunovi. Tuolla itse asiassa voikin tehdä jotain. Miksi meillä on venäläiset aseet? En ymmärrä. Noniin. Kuitenkin. Onks toi punainen ydinlaskeuma-alue? Joo, ja sitten toi. Joo, kyllä. Punaiset ympyrät on niin kuin Ground Zero. Joo, kyllä. Okei. Okay. All right. Meillä ei tainu olla helikopteria, meillä on vaan pasi, tankki ja rasi, jossa on ilmatorjuntakonekivääri. Eliminate general. Pasala. Eli sen skudin voi tuhota singolla tai satsulla. Flippeni vihertyy sitten, kun on lukenut. Sulla on 1, 2, 3. Okei. Hetkinen, onks tuo helikopteri? Helikopter. Mä menen tarkistamaan. Siellä on helikopteri. Ja mä muistin, että tässä oli helikopteri. Haluatko mennä sinne? Oo, katsotaan. Jos siihen pääsee, niin kyllä ehdottomasti. Mun mielestä nää oli käytetty. Se on 2! Nice! No, tehdäänkö ilmarynnäkö mieluummin? Katsotaas, mitä tässä on. Aikoo, mä olisin siis tingling, mutta kuulostaa. Kuulostaa kyllä hienota ideaa. Mä voitais tietenkin tehdä niin, että... 2 miestä per kopteri. Konekivääri tossa, niinku ton kopterin ihan tossa keulassa. 20 minsa aikaa. Varokai ilmatorjunta tykki 40 kukkulalla. Kattelemassa tarkemmin ne paikat, missä oli panssariajoneuvoja. Joo, mehän voitais jalkautua siinä lähempänä. Vaan ne pitää 10 minsaa kohta aikaa. Joo.
kartalla, siellä on kaksi markkeria noissa paikoissa, missä on niin porukkaa. Joo. Jalkaudutaan tossa 4-1 ja 3-9 välissä tossa kartalla. Joo. Jalkaudutaan tässä ja liikutaan siihen. Ne on oikeesti tulossa kohti tietä pitkin. No, okei. Okay. Mahvaa. Joo, mä en pysty ampuun tästä kulusta. Joo, ei se mitään, me lennetään vielä. Mä menin ton kumpareen taakse piiloon. Kivasti ropisee. Joo. Pelsii. Joo, ne suuttuu. Tässä on... Joo, tässä on armaan lukemankin näkyy. Joo. Joo, tää on vähän vanha, mutta me ollaan yhä ihan lentokuntoisia, että... Joo, oh, se on muuten pitkin. Jaa, oliko tuolla tiellä? Tuossa edessäpäin on omia ja täällä on. Okei. Okay. Joo, alkaa meitä. Mites Timppa, onko sulla kuinka monta kuttia tohon sinkkoon? Joo. Mun mielestä sillä oli 3, me ollaan maassa. Joo. Timppa joo, voi 3. Timppa voi ulostautua. Jos Timppa pääset... Ulos. Joo, jos Timppa pääset, niin... torjumaan noita panssarivaunuja. Ne on tulossa suoraan tänne meitä kohti. Itse asiassa. Mä taidan viedä eli... tän kopterin vähän syrjempään. Joo, otetaan flippeni irti tonne metsään, niin seuraavaan voi. Timppa, kato semmonen paikka, mistä saisit osumaan noin panssarivaunuihin. Tai ainakin toiseen. Joo, mä vaan kierrän tuota pohjoisesta niin matala lentoa. Mä oon siis alempana kuin puut tällä hetkellä. Joo, joo. Kyllä saa... Kyllä mitä flippini taakse. Nyt pitäis löytää se. Mä saattaisin tietysti niin käydä tuo toisessa paikassa katsomassa, että mitä siellä on. Nyt mä oon valmiina. Joo, tuli vapaa. Neljä. Kaatui. Flipperi, pysy tässä. Se on karkkeen. Mutta hyvä. Tulee mitään näkyvyyttä. Aika on 40-sessä vilkaisemassa J. Ykkönen karttaruudussa, niin vilkaisemassa sen toisen paikan. Joo. Oi ei. Tää oli uutta rohkeaa. Mun piti räjäyttää noita ankeita. Tulla 40 käyn katsomassa tässä vaiheessa. Täällä on panssarivaunua ja... Täällä on skudi! Täällä on skudi! Jaakko, Cecilia 2-0, skudi löytyy. Kolmen Jaakko, Cecilia 2-0, vihollisen sotilas 100. Löytyy, se on tuo markkeri. Törmäs. Se on jossain Timpan ruumiilla. Mulla oli kessi. Se ei oo sillä ruumiilla, se on tullut mäenpää. Joo. Tää HK on. Se on SVD, siis se on toi tarkkuuskypärä. Mä plänttäsin muuten siihen satchelin siihen viereen ja miinan. Itku plää. Onks tää granaati heili? Oh, HK. Joo. Joo, se on tehokkaampi kuin SWATissa.
Sillähän me niitä kultisteja miinat on kanssa. Tässä on miinakin. Joo joo. Nyt vaan houkuttele tankin siihen päälle. Mä just deaktivoin. Mä voin ottaa sen mukaan, tää niinku... Tää on niinku... Tää niinku videopeleissä normaali. Mm. Se on se... Sattuu sai mukaan, jos on vasemmalla. Vasemmalla on tohtori. Ai. Sä pääsit ampuun sillä signalla sitä skadia, niin tehtävä voittaa sen. Sinne on aika pitkä matka. Jos mä joudun jää... Tää ammuttu jo vai? Joo, kokeilen ladata sitä. Niin, otan ne ammukset kanssa. Vai jotain. Tässä ei varmaan enää oo ammuttu. Kunnes siitä. Kokeile joku niistä. Pois siitä! Pois kartasta, vittuu nyt siitä, noniin! Sitten kuusta nousee, tuplaveestä menee eteenpäin. S-stä niinku kääntää taaksepäin tai jarruttaa ja sitten Z-asta menee laskee. Ja mulla on teoria, että simulaattorilentäminen on Söderströmien geneissä. Nyt nähdään. Ja A-sta ja D-sta tietenkin kallistaa, niin asemalla ja oikealla. Ylös! Puuta vaan pohjaan. No. Ei räjähtänyt. Mä odotin, että sä oot räjähtänyt tuo. Ei, hyvää päivää. Auto hover. Ei taida olla. Ei varmaan. Niin eiköhän aika ihan kohta lopu. Me ihan sen viereen ja ammuttiin Singolla 3 metrin päästä. Se oli hyvä. Kyllä. Tai joku Quentin Tarantino Reservoir alku. Joo. Mulle tuli ihan sama mieleen tosta. Joo. Right about now, funk soul brother, check it out now. Mata pistooli. Mä otin granaatteja. Perhänä poliisi. Ouch. Joo, siis tässä tehtävässä joskus ne on tosi tyhmiä, joskus ne on tosi ärhäköitä. No perkele! Okei, eli se ampuu heti kun tulee tosta ikkunasta. Niin... Joo, mutta edellisellä kerralla onnistuin niinku... Jessain. Älä mene maahan! Miks mä yhtään mene maahan? Okei, mä sit sain 3 tyyppiä. Niitä on vielä. Joo, tää vähän pukittaa tää pistooli. Siellä tiellä on se mustapukunen poliisi. Mä yritän juosta ulos tästä. Joo. Granaatti lensi ainakin yksi. Okei, sain konepistoolin. Missä on viimeinen poliisi? Nice. Yes. Missä aikaa ottaa se täältä pihalta? Tää on tosi buginen. Tää on helvetin buginen. Shit. Mä olin uunin sisässä tossa lopussa. Joo. Nää on nää talot tässä pelissä.
se on. Jes, on kaikki kunnossa. Juu. On aika täppärin näköinen äijä. Mä oon heikästi se bossi tässä, niin täppäkään mua. Pystyykö kaikki ampumaan? Joo, Käy puttus toisianne. Mikäs toi SNV on? Se Smith & Wesson. Joo. Sitten, go show the dickhead Vinny that we mean, what we mean. Make him pay, you are at your hideout. Eli meidän täytyisi pohjoiseen kaupunkiin mennä. Hei, tää on se Cypress Hill -paikka, missä me ollaan itse asiassa. Niin Vinin toimistolle pitäisi mennä ja ampua ne. Tässä no, pelissä luvan kanssa. Täällä on käsikranaattejakin jopa. Kuka haluaa? Tää on tää. Tää on se tää paikka. Mä voin ajaa vaikka punaista autoa. Mä oon valkos. Tuleeks joku? Tää voi tulla. Mä oon tässä valkoisessa. Eli tohtori on mun kanssa. Juu, vaan murhata noin meidän naapurit. No, tää on, me ollaan ammattirikollinen. No niin, mennään näyttää sillä kusipäälle nyt, että me ollaan tosissaan. Joo. Heitä granaatin heitä. Aina kans. Heitä granaatin heitä. Nice. Ah, se oli semmonen. Granaatti meni ikkunasta sisään ja tappoi. Ei se vaikka. Ah, poliisit tulee. Poliisit tulee. Mennään poliisien etuovelle. Täällä on kuollut tarkkuuskiväärityyppi Remington. Oi. Poliisit on... Oli. No? Se oli helppo. Ja mikäpä sinne voi, jos mulla on tappaja luon. Vini oli ilmeisesti päässyt karkuun. Vini is getting away, get him. He's heading to the airport. Okei. Okay. Otan poliisiauto. Otan pattukunturi. Voisin tulla. Eikö ei, otakaan. Mä otan amisauto. Vai onks se? Joo. Mä lähden pappitunturilla. Vai haluatko sä ajaa jostain amisauto? Lentokentä maapua! Jäitiin! Okei, Flipen tulee varmaan perässä. Ei kun hetkinen. Joo, mä tuun. Mä jouduin väijytykseen. Mä oon vielä hengissä, mutta mä jouduin väijytykseen tässä. Mä oon paskana tää auto. Me ollaan tohtorin kanssa tulossa. Kohta siinä. Eli lentokentän turvatarkka, että sportilla on väijytys. Mä tapoin nyt kaksi tyyppiä, mutta on ihan kusessa. Okei. Mulla on 7 putia utsi. Okei. Tähän seis. Te jätitte mut tänne. No, tuli vähän kiire. Saatko sieltä auton tai jotain? Jos sä menet edeltä vähän sieltä vasemmalta tohtori, niin mä suojaan täältä. Siinä pitäisi olla aika monta trabanttia, mitkä voit pölliä. Missä sä oikein oot? Ollaan lentokentälle lähettiin. Henksi on mun oikealla puolella. Joo. Tossa. Joo. Ammuin sua, sulla... mutta mä en osunut. Okei, mä etän granaat. Onks toi tohtori tossa putiikissa? En oo. Eli se tönö siinä, missä on, niin se on yksi tyyppi kodepistoon. Joo, mä näin sen, se meni matalaksi just. Missä tää on? Eli siinä, siinasta vaan. Siinä räjähdysten luona. Me ollaan räjähdysten luona. Mä oon tässä neljäs. Ehkä se on kuollut. Joo, vois kuvitella, että se on kuullut. Me menettiin hirveen kanssa granaatteja siihen. Mm-hmm. Okei, vasemmalla on porukkaa. Ulos. Mitäs jarru? Huono. Jaha, aloitettiin jo. No, mä nyt aloitin. Joo, joo. Nice. Flippen ampu, vai? Mä ammuin ainakin. Jonkun mä ammuin. Jonkun. Vinillä on poika. Me täytyy sekin tappaa. Tony. Tapettiin se Vinny vai? Joo. Vinny ja Sonnissa on Tony.
We have to take care of him too, or he'll just give us more trouble. He's right now at his drug laboratory here. Logiikka. Tapetaan kaikki. Tuon alun jälkeen tää on mennyt ihan kohtuun valtikkaasti. Mm. Joo. Ja yksi tyyppi kopissa. Toi bang bang. Nancy Sinatra, olisiko? Varmaan jo. Ja siellä portilla pari jäijää tossa edessä. Mä oon vaan pelkäneen räiskiä. Jep. Mä menen tuohon snaippiasemaan. Niin. Joo, mulla on... Bang bang saa. Joo, mä oon kanssa. Tässä missä ollaan. Tässä ei näkään näitä. Joo, ei toimi. Ei oo komento. Joo, kun meillä on samassa ryhmässä, niin... Haluatko sulla rasistia ampua mustan vai ammutko valkoisen? Mä ammun molemmat. Okei. Okay. Joo, varmaan tarkkuuskiväri aloituksesta. Ole. Portin vasemmalla puolella on muuten yksi tyyppi. Ei oo enää. Siellä tulee lisää. Juoksi vasemmalle. Mä tulen tässä tuota etuporttia. Sniperilla. Kattooks joku tuota vasenta, oikeeta puolta? Mitä? Kattooko joku oikeeta puolta? Mä oon täällä. Ei taida. Joo, täällä on porukkaa. Aha. Tapoin 30. Olen tohto vielä puolella. Kopin. Mä oon tässä henksin takana. Täällä on Kalasnikovia vielä tyypillä. Yes. Pari kaksi lipasta ammuksia. Yes! Nice. Se oli flippeni. Jaa. Noni. Mission completed. You did a good job. Meni ainoastaan 8 tuntia 11 minuuttia. Nice. Pitkä tehtävä. You're a winner. You're a winner.